Esim. Hej, Bo. Hej, Babo. Anna tän. Kiitos. Hyvä. Bo. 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 Kiitos. Hyvä. Apu. Jaha. No sielläkin tietysti niitä on. Apu. Isommasta päästä otetaan. Apu. Hyvä. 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 Aha, puu. Puu. Tuo se puu vaan. Tuo puu. Hyvä. Hyvä, hieno. Hyvä. Ota puu. Hyvä. Hyvä. Hieno, hyvä. Apu. Apu. Ne ei mene pöytävästi. Kiitos. Kiitos. Jädi. Tule jädi. Jädi, tule. Ei nyt pieksetä sinua. Sä aina kiusuus. Noni. Rauhoitu. Ota puu. Juu, ota puu. Sitten asti. Mitäs? Tuli. Annapa se puutan. Kiitos. Hyvä. Hieno.